jokos me kohta pannaan toi akka paistiksi? Joko rupee maha kurniin? Pikku hiljaa. Siinäs kuulit. Saat aikaa huomiseen. Pitäähän sinun nähdä viimeinen auringon laskusi. Ihan sama. Tee mitä teet, mut on hiljaa. Onko se varma, ettei siinä ole tautia? Muuten vaan hullu. Liikkeelle. Mitäs tuumat? Kaksi miestä saa liittyä joukkoon. Kolmas desimoidaan. Mitäs se semmonen desimointi? Sittenpä hän näet. No, suu auki. Sulla onko testerit punaisen? Vapiseeko kädet? Ei. Sitten liityt joukkoon. Kumpi teistä? Mä oon parempi ampuja. Ja paremman makunen. Enemmän syötävää. No minunko se tässä pitää päättää? Ilmoittaudutte rehtorille. Ja pyytäkää se nainen tänne! Olet kyllä uskomaton. Sinulla on vain muutama eli tunti elinaikaa. Mutta näin taas kävi.